Hallitus päätti viime viikolla rajoittaa venäläisten maahantuloa Suomeen merkittävästi. Näin puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Antti Häkkänen arvioi päätöksen merkitystä ja riskejä verkkouutisten puheenaihe haastattelusarjan avausjaksossa. Hallitus päätti viime viikolla rajoittaa venäläisten maahantuloa itärajan yli merkittävästi, käytännössä sulkea raja venäläisiltä turisteilta. Puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Antti Häkkänen, olit juuri eilen siellä rajalla tutustumassa tähän tilanteeseen. Mikä oli keskeinen viesti rajavartijoilta? No, tietysti tyytyväisyyttä oli siihen, että asiaa niin kuin reagoitiin. Viranomaisten tietysti toimii siinä puitteissa, minkä poliittinen johto antaa. Ja mun luottamus turvallisuusviranomaisiin on erittäin korkealla, mutta kyllähän se iso viesti on se, että myös poliittiselta johdolta odotetaan tilanteeseen reagointeja ja toimenpiteitä. Eli viranomaisten täyttää vaan sen tontin, minkä eduskunta ja hallitus antaa niille. Ja tavallaan valtioelinten, eli eduskunnan ja hallituksen ja presidentin pitää itse lukea tilannetta, mitä lakeja, mitä käskyjä tarvitaan eteenpäin. Eli siinä mielessä niin se on myös hyvä viesti ministereille, että ulko- ja turvallisuuspoliittisesti vaikeassa tilanteessa pitää oikeasti kyetä reagoimaan ja myös niin kuin johtamaan tilannetta. Miten, oliko rajavartijoiden kanssa puhetta siellä rajalla siitä, että miten helppo heidän on käytännössä kontrolloida, ketä päästetään yli ja ketä ei? No joo, kyllähän niin kuin rajavartiolaitos tietysti selvittää taustoja. Samoin viisumin myöntämisessä niin maahanmuuttovirastohan sit selvittää varsinaisesti myös taustoja, jos menee vaikka turvapaikka puhuttelun puolelle, sitten turvapaikkamenettely selvittää taustoja ja sitten tietysti suojelupoliisi selvittää taustoja, mutta tosiasiahan on se, että jos niin kuin suuressa mittakaavassa tulee väkeä rajan yli, siis ruvetaan puhua tuhansittain vaikka päivässä, niin silloinhan se niin kuin on aika mahdotonta selvittää niitä kaikkien ihmisten taustoja. Eli nyt tilanne on hallinnassa, mutta se, että suurimittaisessa niin kuin väestön liikehdinnässä, niin silloin pitää tehdä ihan erilaisia toimenpiteitä. Niin, näiden päätösten myötä tosiaan venäläisten maahantulo on vähentynyt dramaattisesti. Jos ajatellaan viime maanantaina esimerkiksi, heitä tuli rajan yli yhteensä noin 1500, kun viikko sitten maanantaina määrä oli yli 8000, noin 8500. Miten luottavaisin mielin me nyt Suomessa voidaan olla siihen, että nämä venäläiset, jotka tällä hetkellä tulevat itärajan yli, he eivät muodosta meille turvallisuusuhkaa? No, se on tietysti nyt ulko- ja turvallisuuspoliittisen niin kuin johdon ja tietysti eduskunnankin käsissä arvioida tätä, että tarvitaanko tähän jotain lisätoimenpiteitä, koska nythän eri arvioiden mukaan 10 000, ehkä jopa 100 000 venäläisillä on tietynlainen maassa oleskeluoikeus viisumien tai muiden myötä tällä hetkellä, ja jossain vaiheessa ne oleskeluoikeudet sitten loppuu. Ja mitä sitten sen osalta niin kuin tehdään, tämä on aikamoinen arviointikysymys. Venäjä on ilmoittanut julkisestikin viime vuosikymmenten aikana, että se kokee niin kuin suojaavansa kaksoiskansalaisia, Venäjän kansalaisia, myös vieraiden valtioiden alueella. Ja tämä tietysti pitää niin kuin tässä ulko- ja turvallisuuspoliittisessa arviossa ottaa nyt hyvin niin kuin huomioon, että jos nämä niin kuin suurimittaisesti väestöliikehdinnät tulee Suomen suuntaan, niin se muodostaa jonkinlaista riskiä. Nythän niin kuin väestöliikehdinnät on pieniä Suomen suuntaan, mutta jos se olisi samanlaista kuin vaikka Kazakstanin suuntaan, että 100 000 ihmistä on tullut, niin se muodostaa jo selvästi niin kuin riskiä. Niin, nythän ennen kuin hallitus teki näitä päätöksiä, niin tänne ehti tulla aika iso määrä venäläisiä. Minkälainen riski he mahdollisesti ovat? No, suojelupoliisi tietysti arvioi niin kuin yksilöitä ja pyrkii tarkkailemaan näitä, mutta että kyllähän tämä on myös arvio tästä isosta ulko- ja turvallisuuspoliittisesta niin kuin pelikirjasta, mikä Venäjällä on. Eihän tämä ole pelkästään kyse tavallaan niin kuin siitä, että muodostaako ne yksilöt omalähtöisesti jonkin tavallaan niin kuin terrorismiuhan tai jonkun muun, vaan kyse on myös siitä, että Venäjä käyttää kaikkia keinoja tällä hetkellä horjuttaakseen naapurivaltioita, jotka kokee etupiirikseen. Ja väestökysymykset on yksi asia, jota Venäjä on täysmittaisesti käyttänyt. Suomessa on aika pieni venäläisvähemmistö, mutta tavallaan meidän pitää huoli siitä, että ei synny sellaisia riskejä esimerkiksi laajoista väestöliikkeistä johtuen. Ja tämän takia niin kuin mä peräänkuulutan sitä, että se ulko- ja turvallisuuspoliittinen todellisuus
mikä meillä vallitsee, kun me Venäjästä puhutaan, että Venäjä on raakalaismainen valtio, joka käyttää kaikkia keinoja hyväksi, niin se pitää näkyä myös tässä rajapolitiikassa. Nyt ei saa olla sinisilmäinen tässä asiassa. Mikä voisi olla se konkreettinen riski, että jos väännetään ihan rautalangasta? Niin, me tiedetään, että Venäjällä sodan kannatus on aika korkea ja Suomeen niin kun hakeutuminen ei välttämättä tarkoita sitä, että vastustaisi Putinin hallintoa tai sotaa, ei vaan itse halua vaikkapa joutua rintamalle. Nämä saattaa muodostaa levottomuuksia tai riskejä. Kysehän on vuosien mittaisesta rakenteellisista kysymyksistä, jos väestösuhteet alkaa muuttumaan. Eihän kyse ole siitä, että kuukaudessa tapahtuisi jotain. Venäjä voi painostaa naapurimaitaan. Tiedän sen hyvin vaikkapa oikeusministerinä aiemmin, niin näissä lapsikiistoissa, joissa Venäjä ihan räikeästi väitti, että Suomi kohdistaa venäläislapsiin erilaisia väärinkäytöksiä ja kaikkea muuta. Venäjä on toiminut näin pitkän aikaa, omia kansalaisiaan suojelee ja käyttää sitä ulkopolitiikan työkaluna. Eli tässä ei kannata niin kuin silleen olla sinisilmäinen. Me tiedetään Baltian maista, joissa Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen jäi erittäin suuri venäläisvähemmistö. Osittain Venäjä teki sen tarkoituksella, myös myönnettiin ne kansalaisuudet sinne, jotta sinne jäi niin kuin tavallaan näitä haasteita niin kuin olemaan. Eli hallituksen on oltava tässä valppaana ja seurattava tilannetta. Miten viittasit tuossa myös tähän, miten olet toiminut oikeusministerinä, ja tässähän käydään nyt tietysti keskustelua myös siitä näistä venäläisistä toisin ajattelijoista ja näistä, jotka aidosti vastustavat Putinin hallintoa ja sotaa, niin miten heidän tilanteensa tässä turvataan? Niin, siis Suomi on pieni valtio, Venäjä on suuri valtio ja Suomi joutuu toimimaan tässä turvallisuuspolitiikka edellä nyt. Ihan selvästi me ollaan rajavaltio ja meihinkin kohdistuu jonkinlainen turvallisuusuhka tässä tilanteessa. Pyritään mahdollistamaan reittejä, joilla niin kuin ihan aidosti aktiiviset näkyvät toisin ajattelijat ja oppositioedustajat voi saada tarvittaessa turvaa, ettei joudu vaikkapa mihinkään epäinhimilliseen kohteluun. Mutta sitten samaan aikaan meidän on toimittava todella realistisesti tämän turvallisuusuhan. Nämä on hyvin vaikeasti yhteensovitettavissa, niin kuin tiukka rajaturvallisuus ja vaikkapa kaikkien niin kuin tavallaan niin kuin toisin ajattelijoiden niin kuin huomioiminen täysimääräisesti. Eli ne pitää yhteensovittaa tässä vaikeassa tilanteessa. Hyvä, kiitoksia puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Antti Häkkänen.